Tervetuloa taas tähän itsensä kidutussimulaattoriin ja koitetaan nyt saada tää Satsuma käymään sillain niinku ees vähän niinku sen pitäis. Lämmitellään tää nyt ensin tossa ja tää ampuu niin paljon putkesta, että nyt se ei ammu kun ryyppy on päällä. Joten varmaankin pitää seosruuvia vähän käännellä. Tää lämmikkö on nyt tossa rauhassa. No, noin. Täällä jossain se pitäisi olla. Sitä pitäisi pystyä täältä kopista suoraan kääntelemään. Ainakin jonkun videon mukaan tossa. Ja jos sitä avaa, niin se saa enemmän bensiiniä. Siihen kai me nyt tähdätään. Pitää mennä pysyä ryypylläkään käynnissä enää. Koska meillä on se seosmittari kotona. Nyt se ei kuulu ampuvan enää. Mut kierrokset heittelee edelleen. Ei tää ihan kondiksessa oo. Mut tää nyt on ainut mitä mä niinku keksin, että tähän nyt vois tehdä. Näin hätä. Ei se pysy käynnissä. Nyt se on kai niin auki kuin voi olla. Ja sekään tietysti hyvä on, mutta ei pysy ollenkaan käynnissä. Käydään hakee vähän jotain juotavaa täältä. Tervetuloa te. Kun sinäkö se vaan oli? Taas tosta maito niin kuin kunnon pojat tekee. Saat pitää kuule loput, kun on pöllyt multa taas rahaa. Minun pitäis tuo pupiaakasta ihan no, kohta. No, vähä kun. Kiitoksia ja tervetuloa. Näkemiin, niin. Joo, säädellään se tuolta autosta sen mitä saadaan. Niin se vaan. Ja tässä joku muu nyt on kuin tuo. Välillä se ottaa kierroksia, välillä se ei ota kierroksia. No ajellaan nyt tää himaan täältä. Ihan suosiolla, mutta nyt se ei ammu ainakaan putkesta. No voi Jeesus äiti. No tää nyt pitää kyllä selvittää, että mistä tää johtuu. Ei tästä nyt oikein mitään tuu, jos ei tää jaksa ollenkaan. Tässä me voitu kyllä isoa tietäkin ajaa. Niin no se nyt on ihan sama, mitä me ajellaan tällä vauhdilla. Mä näen nyt herranjumala. Vastahan me... Oi voi voi. Tihti. Jaksaks sä nyt edes mäkeen nousta, herra jumala? No eihän tästä tuu mitään. Tää on tässä niinku raivostuttavinta, kun ei tällä hetkellä pysy käynnissäkään. Mä en toinut minkään kiinnitysruupia. Ei pysy senkään vertaa käynnä. Mihinkä tää autokin nyt valuu? Ai että. No. Pakko meidän nyt on tää... Vii. Voitko olla 2 sekuntia käymättä mun hermoille? Ei ole liikaa pyydetty mun mielestä. Mielestäni aika kohtuullinen pyyntö tässä vaiheessa. Ei. Ei mä pääse enää liikkuun täällä mihinkään. Se on nyt hänessä.
Oi voi. On tuo viina. Ei oikein nyt löydy kyllä mitään semmoista nopeeta fiksausta tähän. Tästä täytyy venata, että toi serkkupoika tulee tuolta ja tää pitää käydä hinaamassa täältä jollain. Peukku, peukku, voi. Kerennyt painaa peukkua. Mä en uskonut, että se noin nopeasti olisi. Haluan kuseen vaan. Mitä peukku tulee? Oot tarvinnut hetkeen käyttää peukkua. No tosta. Juman kautta. Mä se vaan valuu tonne syvemmälle ja syvemmälle. Tää on yksi murheen kryyni koko vei. Millä mä nyt himaan mennä? Ollaanko mä kaukana keskustasta? Siinä olisi vene. No koitetaan nyt päästä sinne veneelle asti tänään. Toisaalta mulla on nää työkalut täällä. Ja kun tää auto ei pysy paikalla. Se nyt tässä eniten raivostu. Kiva saada tähän kilvet ja nyt se ei enää kulje mihinkään. Olisiko se nyt paikallaan? No ei, kun se vaan liikkuu. Kelas, jos me suostukseen ottaan kiekkoja, jos meillä on ryyppy päällä. Ei se pysy käynnissä enää ollenkaan. Noniin, nyt on akku loppu. Se oli lyhyt ilo. Nyt se on pojat lähettävä veneelle ja himaa. Oi voi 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 voi. Ei tää nyt mennyt taaskaan niin kuin piti. Mä en tiedä enää mitä mä tekisin tämän pelin kanssa. Mä en tiedä mikä siinä on. En vaan ymmärrä, että mikä. Joku siinä selvästi on päin sitä itse. Teensä. Kun mä en keksi, että mikä. Seos on ihan ok nyt. Se nyt voisi olla vähän, käydä vähän köyhemmällä, mutta silti. Venttiilien säätö ehkä. Ehkä se olisi semmonen. Mutta jotain silleen pitää tehdä. Täytyy selvittää. Että mitä? En todella kyllä ymmärrä nyt, että mikä sitä vaivaa. Sen mä tiedän nyt, että siinä ei ole akkua. Se on ainut vika, minkä mä pystyn tunnistamaan siitä ihan tästä. No ei vaan. Mutta se, että se ei pysy käynnissä, on vähän outoa. Mikä siinä on vetoja. Joku siitä on menossa hajalle tai on nyt rikki. Ei vaan tiedä, että mikä. No, eiköhän se selviä. Selvitellä tuota video ulkopuolella, mutta kokeillaan nyt päästä kotosalle täältä. Mun mielestä meidän vene pitäisi olla täällä. Ehkä meidän pitää se saada kotioon jollain ja purkaa koko moottori tai jotain. Ellei fleetarilla ole sitten semmoista vaihtoehtoa, että se korjaa kaiken siitä kerralla. Tosin ei meillä ole mitään rahaakaan tällä hetkellä, niin se nyt on se ja sama. Onko meidän vene? Tossa näkyy jotain. Taskulamppu olisi kätevä. On tässä. Onko tässä vene? Climb to boat. No eihän mä nähdäkään täällä enää mitään. No voi nyt itku, miten tälläkin nyt täällä himaan ajelet? Se ei näe koko venettä.
Herra jästä, että on pimeä. Näettekö te yhtään sen paremmin? Starter. Missä se? Tuossa. Taas vilahti vaan. Koitan nyt elää täällä. En Suomen kesäviöt ihan näin pimeitä ole. Siinä on kone. Jos me täältä löydetään kotion, niin se on kyllä melkoinen suoritus. No niin, nyt nähdään venekki. On pussi mukana. No ei muuta kuin kohti suurta tuntematonta. Jos näkis sen saaren ees, niin se helpottaisi vähän tässä navigoinnissa. Me ollaan ihan täysin sokeita. Tai mä oon ainakin. Mä en mennyt kotia kohti mennä. Onks tossa saari? Ei. Ei muuta kuin silmäkkiin ja sinne päin. Ei tässä toki auta silmien kiinnikään pistäminen yhtään. Hei, tässä on saari. Onks tää rantaa? Tää ranta on tääkin ranta. Ei, to me ollaan hukassa. Mä luulin hetken tietäväni mihin suuntaan pitäisi mennä, mutta mä kyllä enää tiedäkään. Tuo on toi masto. Tällä on maston ohitte jo. Tietysti jos me tätä reunaa seurata järvestä, niin jossain kohtaa meidän kotilaituri tulee vasta. Kai. Kaiken järjen mukaanhan se pitää mennä niin. Tätä tulee vähän. Tätä tulee kyllä niin kuin järven toinen pääkin jo vasta. Kyllä mä luulen, että mä ajettiin jo kodista ohitte. Ei oo täällä, mutta nyt se pitää tulla vastaan täällä. Me ajetaan nyt tätä vaan. Siis tää on vuosisadan työ. Siis tähän on vuosisadan kovin suoritus, jos mä löydän kotiot täältä. Noniin. No nyt se loppui se bensaki. Onks tää ty? Ei. Huhhuh. No ei siellä paljon ollu. Saadaanko täältä jotain juotavaa? No. Ei se auta, kun yrittää nyt vaan löytää sinne kotiin asti. En mä saa tota kauppapussia kai syystä tai toisesta auki. Bensaa ei ihan hirveesti oo. Siinä on kotilaituri. Siis me löydettiin kotio. Jos et, nyt oli sitten vuosisadan pelastus. En mä huomannutkaan koko laituria. Onks tää edes meidän kotilaituri? Mä en tiedä. Kai se oli. Laittaa nyt ihan. Noni, nyt tippui jotain. Nyt se avasi sen pussinkin täällä tietysti. Ei vitti kustaa suuhun enää tässä vaiheessa. Koitetaan nyt vaan selvitä tänne. Oi.
Ai, selvittiin. Niitä, nyt oli sitten meidän kova suorita. Nyt mä lähden nukkuu. Toivottavasti tykkäsitte näistä sokeen seikkailuista ja jos oot uusi täällä, muista tilata. Oot uusi vanhaa, muista painaa peukkua. Tää oli J-pelaa, se on moro.